Nyt ollaan Syötteen kansallispuistossa ja käydään tutustumassa luontokeskukseen, josta löytyy ajankohtaista tietoa Syötteen reiteistä. Kansallispuiston portilla sijaitseva Metsähallituksen luontokeskus on loistava tukikohta, sillä monet maastopyöräreiteistä kulkevat sen välittömässä läheisyydessä. Tunnetuin niistä on Syötteen kierros. Henkilökunnalla on ajankohtainen tieto reittien kunnosta ja he auttavat taukopaikkojen tai varaustupien valinnassa. Kahvilan lisäksi luontokeskuksessa on pysyvä näyttely, johon on koottu paljon nähtävää, mitä Syötteen alueella on koettu ja valokuvattu. Pihapiirissä on laavu- ja nuotiopiiri, joka on oivallinen paikka nauttia erätunnelmasta maastopyöräretken aluksi tai päätteeksi. Minkälaista reittiä voisit ihan aloittelevalle maastopyöräilijälle suositella? No, Syötteellä suosittelisin Syötteen kierrosta, joka on 17 kilometriä pitkä. Kiertää käytännössä Isosyötetunturin. Ja reitin voi aloittaa tästä luontokeskukselta ja se on pääasiassa maastopolkua pitkin. Ja joitakin teknisiä osuuksia on, mutta itsekin aika aloittelevana maastopyöräilijänä on pyräillyt sen läpi ja selvinnyt, että... No entä sitten, jos henkilö vaatii jotain todella rankkaa, niin mihin sitten kannattaisi mennä? No sitten varmasti kannattaa aloittaa Pitämävaaran lenkistä, joka on semmoinen keskivaativaksi luokiteltu reitti, 25 kilometriä. Siinä on paljon korkeuseroja ja on teknistä osuutta, pitkospuuta ja polkua. Ihan vähän on metsäautotien pohjaa, mutta pääasiassa polkuja pitkin kulkee sekin. Sitten erittäin vaativa on Toraslammen taival, joka kulkee täältä Syötteen keskusalueelta Toraslammen autiotuvalle. On yhteen suuntaan 36 kilometriä pitkä ja paluu on sitten samaa reittiä. Voiko Toraslammella yöpyä? Voi, Toraslammella on autiotupa, jossa kummittelee. Okay. Jos sun pitäisi mainita kaksi kauneinta paikkaa Syötteen alueelta, niin mitkä ne olisi? Kaksi kauneinta paikkaa tästä Syötteen ydinalueelta on mielestäni Isosyötetunturi huippu ja sitten Pytkyharju. On 3 kilometriä pitkä harjuosuus tuolla Isosyötetunturin eteläpuolella. Mä oon molemmissa käynyt ja voin allekirjoittaa kyllä niiden kauneuden. Oli hienoja paikkoja. Kyllä.